Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuua tollasen japsiromu tähän mun pihaan, kun katot mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Kun toisaalta mulla on bisnes, mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpale. Katos päivä, no mitäpä laitetaan?
oikein sinun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoa. Ei muuta kuin käy kuottamassa voi jokaisen laatikon. Mitähän se siitä sitten? Mites kuulostaa? Thank you.
tie. Likakaivo ihan täynnä taas. Helvetti! What?